sä itse oot Lapissa asunut tai sä pohjoisessa asunut, niin sä varmaan viime tämmösen hiihtoloma-aikaa olit siellä. Se oli semmoinen 480,000 helsinkiläistä hiihtämässä siellä. Niin sä voit kuvitella, kun se myyntijohtaja isä lähtee, tiedätkö, hirveen stressin kynsissä painan kohti leviä, niin siinä ensin saa palasi 180 tauluun ja yritetään päästä 6 tunnissa, että yleensä mennään 5 tunnissa Kärsämäellä ja nyt mennään jo Leville siinä, että niin siitä saa muuten aika hyvää kuvaa, kun no isä on opettanut tietysti lapsille vielä nämä kaikki hienot tavat, niin kuin, että miten moikataan aina renkakuskeja, kun mennään ohi, että jokaisella on se keskisormi lampainen pystyssä siellä 3-8 ja takapetkillä ja kauhusikainen katse, kun hakki kravalassa on lumittunut, kato painetaan sen 180 menemään ja vaimo vetää litroa, vaikka on 32-vuotias, niin siinä se on muuten, siinä on mahtava alku tuolle hiihtolomalle. Siinähän menee sitten, kun se 2-3 ekaa päivää menee siinä, kun nukutaan sitä stressiä pois ja joo. Sit takas hirveällä kiireellä. Kyllä. No mitä, oot sä ajatellut siis julkaista näitä nauhoja? No kyllä mä mietin tossa, että tässä on kuitenkin pitkä kesä tulossa ja tässä on tää lopputalvi, niin kyllä mä epäilen, että siitä saa jonkun tällaisen ST62 parhaat ja suosituimmat ohitusvideot koosteeni. Ja samoin vilkun käytän mahdollisuudet, että se on niinku toinen. Että pannaan vilkku vasemmalle ja hyökätäänkin oikealle, hämätään vähän isompaa liikelle, että toi kuulostaa kyllä hyvältä, täytyy sanoa, että tosta saattaa tulla sukseesi. ST62 hauskimmat ohitusvideot. Joo, sanotaan sillä, vaikka mun pitää rupea kanssa tekemään hiusistutuksia, niin kuin toi Sampo Marjamaan teki, että päästään vielä telkkaankin, että uudella otsatukalla, sanotaanko näin. Se on niin kuin possulle otsatukka, sanotaan. Hei, ST62, kiitos, että soitit, tai se oikein ei, hauskaa päivää. Kaikkea hyvää, ja jos pystyy millään, niin ihan sinne pieni siivu, niin totta kai, aina pystyy. Aina pystyy. Mortse. Mortse.